Arvoisat kutsuvieraat, ministeri Sari Essayah ja Helsingin piispa Teemu Laajasalo, hyvä yleisö. Tervetuloa juhlaamme, jota tänä vuonna vietämme sodan synkkien pilvien alla. Lokakuun 7. päivänä Israel ja me kaikki heräsimme todellisuuteen, jonka järkyttäviä seurauksia emme vielä kykene täysin ymmärtämään. Yksi osa tätä todellisuutta, että on se, että turvallisuussyistä suurlähettiläs Hagitten Jaakko ei pysty osallistumaan tilaisuuteen. Voitte olla kuitenkin varmoja, että hän on hengessä läsnä kanssamme tänään. Aluksi kuulemamme Schindlerin listaelokuvan tunnusmusiikki johdatti meidät raskaisiin holokaustin ajan muistoihin. Juutalaisen kansan historian suurin tragedia muodosti taustan sille 75 vuoden menestystarinalle, jonka aikana Israelin valtio on palvellut ihmiskuntaa. Valitettavasti antisemitismi ja juutalaisen kansan tuhoamista ajavat pyrkimykset eivät ole historiaa, vaan sen rumat kasvot paljastuivat 3 viikkoa sitten koko maailmalle. Israelin kansa taistelee jälleen kerran olemassaolosta. Muistamme tilaisuutemme aluksi lokakuisen terrori-iskun uhreja hetken hiljaisuudella. Nousemme ylös kunnioittamaan heidän muistoaan ja sytytämme muistokynttilää. Kaikilla on määrä hetkensä. Aikansa joka asialla taivaan alla. Aika on syntyä ja aika kuolla. Aika on istuttaa ja aika repiä maasta. Aika surmata ja aika parantaa. Aika on purkaa ja aika rakentaa. Aika itkeä ja aika nauraa. Aika on valittaa ja aika tanssia. Aika heitellä kiviä. Ja aika ne kerätä. Aika on syleillä ja aika olla erossa. Aika etsiä ja aika kadottaa. Aika on säilyttää ja aika viskata menemään. Aika repäistä rikki ja aika onnella yhteen. Aika olla vaiti ja aika puhua. Aika rakastaa ja aika vihata. Aika on sodalla ja aikansa rauhalla. Arvoisat kutsuvieraat, ministeri Sari Essayah ja piispa Laajasalo. Ja hyvät ystävät, minun nimi on Kari Teittinen, olen Israel-ystävyystoimikunnan puheenjohtaja. Ja olen varma siitä, että meitä on noin vajaa 20 eri ystävyysjärjestöä tämän katon alla. Me kaikki tuomitsemme Hamasin miellyttämän brutaalin iskun Israelin siviileihin. Se on lähtöisin pahuuden lähteistä. Samalla totean, että me tuomme Israelia kaikin eri tavoin ja Israelilla on täysi oikeus puolustaa kansansa ja tuhota pahuuden lähteistä oleva vihollinen. Haluan kiittää Israelin Suomen suurlähettilästä Hagitten Jaakovia siitä, että hän noin 2 viikkoa sitten laittoi meidän WhatsApp-ryhmään viestin, jossa Israelin terveysministeri etsii voluntaareja, lääkäreitä ja hoitajia. Olen itse lääkäri
sydänkirurgi ja työskennellyt Raukan sairaalassa. Ja vastasit tuohon kutsuun ja laitoin siitä myös viestiä ystävillemme lääkäreille Suomessa. Viime torstaina meillä oli Israelin terveysministeriön järjestämä webinaari, jossa he ilmoittivat, että yli 7000 lääkäriä on ilmoittautunut voluntaariksi, minä mukaan lukien. Ja he vatsaavat eri erikoisaloittain, mikäli tarve tulee, he kutsuvat. Yli 4000 hoitajaa ja paramedistä henkilöä on myös mukana tässä. Israel ei ole siis yksin. Ja haluan vielä yhtyä Israelin pääministeri Benjamin Netanyahun sanoihin. Jumalan avulla Israel tulee voittamaan. Luen seuraavaksi suurlähettiläs Hagit ben Jaakovin puheen, joka hän lähetti tähän tilaisuuteen. Hyvät ystävät ja tukijat, maa- ja metsätalousministeri Sari Essayah, Helsingin hiippakunnan piispa Teemu Laajasalo, Töölön seurakunnan kirkkoherra Hilkka Niemistö sekä Israelin ystävyystoimikunnan edustajat, toimikunnan puheenjohtaja Kari Teittinen ja Karmeliyhdistyksen toiminnanjohtaja Risto Hauvinen. Kiitos, että olette täällä tänään. 3 viikkoa sitten, lauantaina 7. lokakuuta, Hamas aloitti sodan Israelia vastaan tekemällä pahimman terrori-iskun syyskuun 11. päivän iskujen jälkeen. Israel ja Hamasin isku oli kuin 20 VTC-iskua, pahinta mitä meille, juutalaiselle kansalle, on tapahtunut holokaustin jälkeen. Kuulemamme tarinat ja näkemämme kuvat ja videot ovat kauheampia kuin mikään painajainen. Lapsia ja vauvoja teurastettiin sänkyihinsä. Naisia raiskattiin ja poltettiin elävältä. Holokaustista selvinneitä siepattiin kodeistaan. Voitte uskoa, että haluaisimme unohtaa nämä kuvat. Emme haluaisi kohdata tällaista pahuutta. Mutta Israel ja israelilaiset muuttuivat peruuttamattomasti lokakuun 7. päivän iskujen jälkeen. Ja meidän on kerrottava tapahtuneesta yhä uudelleen varmistaaksemme, että maailma saa kuulla siitä, että jokainen ääni tulee kuulluksi. Tällä hetkellä tuskallisin asia 1400 menetetyn ihmishengen lisäksi ovat ne 226 henkilöä, jotka Hamas sieppasi ja joita se pitää vankeina. Siepattujen joukossa on lapsia, naisia ja vanhuksia. He ja heidän perheensä kärsivät pelkoa, surua ja tuskaa, joita on mahdoton edes kuvitella. Haluan vakuuttaa teille, että tunnemme heidän tuskansa ja teemme kaiken voitavamme saadaksemme jokaisen heistä turvallisesti takaisin. Olen varma, että te kaikki tunnette tapahtumien ja tämänhetkisen tilanteen yksityiskohdat. Sekä millaisia versioita niistä esiintyy julkisuudessa. Haluaisin tässä tilaisuudessa korostaa muutamaa seikkaa, joista olen puhunut jo aiemmissa tapahtumissa, sillä ne on tuotava esiin uudelleen. Ensinnäkin lokakuun 7. päivän raakalaismainen ja kuolemaa kylvänyt isku oli Hamasin johtamien terrorijärjestöjen tekemä, eikä siihen ollut mitään laillista syytä tai aiempaa provokaatiota Israelin puolelta. Lisäksi tämä isku tehtiin pitkään pyrittyä rauhoittamaan Gazan kaistaletta laajoilla toimilla palestinalaisten taloudellisen tilanteen parantamiseksi. Toiseksi tämä isku paljastaa jälleen näiden terrorijärjestöjen todelliset kasvot.
Ne ovat verenhimoisia ja hallitsemattomia ryhmiä, jotka ovat vailla mitään moraalisia pidäkkeitä. Niiden toimintaa ajaa viha ja halu vahingoittaa Israelin kansalaisia kaikin tavoin. Niiden tavoitteena ei ole Gazan kaistarella asuvien siviilien turvallisuus ja hyvinvointi. Niiden tavoitteena ei ole rakentaa parempaa tulevaisuutta palestiinalaisille. Niiden tavoitteena ei ole pyrkiä kahden valtion ratkaisuun. Ne eivät ole koskaan hyväksyneet Israelin oikeutta olla olemassa, eivätkä antaneet Israelille minkäänlaista paikkaa kartalla. Ne ovat terroristiryhmiä, joiden toimintaa ajaa ainoastaan halu tuhota Israel. Tällaisia ovat luonteeltamme järjestöt, joiden kanssa olemme yrittäneet selviytyä. Kolmanneksi, Israel tekee nyt ja tulevaisuudessa kaiken mahdollisen estääkseen siviileille tapahtuvat vahingot kansainvälisen lain mukaisesti. Israelin puolustusvoimien iskut tehdään sotilaallisia kohteita ja terroristeja vastaan. Emme taistele palestiinalaisia siviilihenkilöitä vastaan. Taistelumme kohdistuu terroristijärjestöihin, jotka värväävät ja aivopesevät nuoria, opettavat pieniä lapsia vihaamaan Israelia ja juutalaisia. Haluamme vapauttaa palestiinalaiset Hamasista, terrorista, jota Hamas kohdistaa meihin ja heihin. Valitettavasti Hamas hallitsee Gazan kaistaa. Sen lisäksi, että se takavarikoi palestiinalaissiviileille tarkoitettuja avustustarvikkeita, se käyttää palestiinalaisia, myös lapsia, ihmiskilpinä. Hamas siis sijoittaa ohjusten laukaisualustansa ja räjähteensä kouluihin, asuntoihin ja muuhun siviili-infrastruktuuriin. Sen lisäksi Hamas on asettanut tarkastuspisteitä, joissa on aseistettuja henkilöitä, estääkseen palestiinalaisia lähtemistä sota-alueilta. Israelin pyydettyä heitä evakuoitumaan turva-alueille, Gazan eteläosaan, jossa on saatavilla humanitaarista apua. Viimeiseksi Israel odottaa kansainvälisen yhteisön tuomitsevan terrori-iskun Israelin kansalaisia kohtaan, ja ilmaisevan selvästi tukensa sille, että Israelilla on täysi oikeus puolustaa itseään. Taistelussa terrorismia vastaan on kysymys Israelin olemassaolosta ja meidän kaikkien olemassaolosta. Terrorismi ei ole ongelma ainoastaan israelilaisille, sitä ei tapahdu vaan jossain kauan. Sen juuret kasvavat kaikkialla, ja sen kohteena on koko maailma. Meidän on kohdattava tämä pahuus yhdessä. Emme saa katsoa poispäin, oikeuttaa tai selitellä sitä. Sama koskee myös kiihottamista kansanryhmää vastaan ja antisemitististä vihaa. Emme voi antaa pahuudelle tilaa kasvaa. Olemme puhuneet tästä jo pitkään, myös täällä Suomessa. Israelin valtion ja Israelin Helsingissä olevan suurlähetystön puolesta haluan kiittää teitä jokaista, jotka olette täällä tänään. Kiitos solidaarisuudestanne ja ystävyydestänne tänä valtavan vaikeana aikana. Olemme syvästi kiitollisia siitä. Sananne, tekonne ja vankkumaton tukenne Israelille antavat meille voimaa ja rohkaisua. Olemme nähneet valtavan hienoja esimerkkejä siitä, kuinka israelilaiset ovat yhdistyneet tämän painajaisen aikana. Tunnemme ja näemme lukemattomien rohkeiden sydänten solidaarisuuden ja voiman Israelissa, ja näemme sen myös Suomessa. Lämmin, vilpitön kiitokseni Israelin ystävyystoimikunnalle korvaamattomasta työstänne ja tuestanne Israelille.
Tiedämme, kuinka sitoutuneita olette ja luotamme siihen, että seisotte kansamme rinnalla nyt ja tulevaisuudessa. Tästä eteenpäin pyydän teitä kertomaan siitä, mitä olette kuulleet ja niistä tosiasioista, jotka olen tuonut esiin tänään. Auttakaa meitä vapauttamaan panttivangit, jotka ovat kotoisin 41 eri maasta, ja tuomaan heidät kotiin. Nyt enemmän kuin koskaan on aika korottaa äänensä ja taistella pimeyttä vastaan. Haluan päättää puheeni puolustusministerimme Joako Galantin sanoihin hänen puhuessaan NATO-maiden puolustusministerikokouksessa 12. lokakuuta. Meihin on isketty raskaasti. Muistakaa silti, että vuosi 2023 ei ole 1943. Olemme yhä juutalaisia, mutta meillä on eri kyvyt. Israelin valtio on voimakas. Olemme yhtenäisiä ja voimakkaita. Haluan sanoa saman vielä omin sanoin. Israel voittaa sodan terrorismia vastaan. Israel voittaa. Suurlähettiläs päättää tämän puheensa hebrean kielisiin sanoihin, joista hän on arvellut minun selviytyvän, ja eiköhän se onnistu. Am Israel hai. Arvoisa ministeri, hyvät puheenjohtajat, toiminnanjohtajat ja ennen kaikkea hyvät kuulijat. Ajattelin, että haluan tässä vielä julkisesti sanoa sen saman, minkä sanoin suurlähettiläälle 3 viikkoa sitten yksityisesti. Olen järkyttynyt terrori-iskusta ja kaikesta siitä seuranneesta kärsimyksestä. Otan koko sydämestäni osaa hänen läheistensä, hänen maansa ja koko juutalaisen yhteisön kärsimykseen. Tänään haluan ottaa osaa myös siihen kärsimykseen, mitä tuo hirvittävä terrori-isku, Hamasin terrori-isku, on myös aiheuttanut Gazan siviileille, tavallisille palestiinalaisille, lapsille, eri tavoin haavoittuvassa asemassa oleville, jotka nyt elävät sodan jaloissa. He tarvitsevat avun. Kirjoitin aika tarkalleen 2 viikkoa sitten Helsingin Sanomiin mielipidekirjoituksen. Tuo kirjoitus julkaistiin sunnuntaina Hamasin terrori-iskun jälkeisenä 8. päivänä. Halusin tuossa kirjoituksessani lyhyesti ja ytimekkäästi sanoa, että yli 1000 siviiliä tappanut karmea teko pitää tuomita ilman mutta-lauseita. Terrori pitää sanoa terroriksi, ja tämä pitää tehdä ilman pyrkimystä oikeuttaa pahuus jollain. Ajatukseni oli mielestäni kirkas. Kirjoitin tuon mielipidekirjoituksen torstaina 5. päivänä. Terrori-iskun jälkeen. Odotellessani julkaisua, julkaistaanko se ja koska se mahdollisesti julkaistaan, huomasin, että oma suhtautumiseni sisälsi jotain piirteitä juuri siitä, mitä tuossa kirjoituksessani itse vastustin. Pohdin odotellessani, että miltähän kirjoitukseni näyttää, jos kävisi niin, että juuri julkaisupäivänä alkaisikin valtaisa maahyökkäys. Pohdin, mitä minun kirjoituksistani ajatellaan, jos lehtien etusivut ovatkin täynnä kuvia raunioista ja sortuneista taloista. Jäin jotenkin itselleni kiinni siitä huolesta, että heikko näyttäisikin yhtäkkiä liian vahvalta.
Uskon, hyvät ystävät, että useat asiat ovat samanaikaisesti totta. Tähän sotaan liittyvät historialliset ja maailman poliittiset tekijät eivät ole yksinkertaisia. Silti jäin pohtimaan sitä, miksi sympatian aika juutalaisten kärsimyksiä kohtaan on niin kovin lyhyt. Miksi se on niin lyhyt, vaikka koko maailma on pöyristynyt yksityiskohtaisista kuvista ja kuvauksista, jossa Hamasin teot siviilejä kohtaan näyttävät vähintäänkin ISIS-terroristien tasoisilta, jopa karmeammilta. Silmitöntä väkivaltaa ja suunnitelmallista pahinta kuviteltavissa olevaa julmuutta. Olemme kuulleet, kuinka turvallisuusviranomaiset tai kaiken nähneet etsintäpartioiden ihmiset sanovat kyynel silmin, että he eivät ole koskaan nähneet sellaista väkivaltaa. Me siis tiedämme, mitä Hamas teki lapsille ja perheille. Jos pitäisi yrittää keksiä, mikä voisi olla vielä noita tekoja julmempaa ihmistä kohtaan, luulen, että me emme edes keksisi. Mutta kaikesta tästä huolimatta sympatian aikaikkuna on kovin lyhyt. Ja se on väärin ja se on vaarallista. Jos sympatian aikaikkuna tämän terrori-iskun osalta on lyhyt, siitä seuraa nopeasti myös vaarallista historiallista unohdusta. Kuinka lyhyt onkaan ihmisen muisti? Lontoossa, New Yorkissa, Tukholmassa ja jopa Berliinissä on marssittu jo viikkojen ajan. Ja näillä marsseilla ei esitetä pelkästään huolta Hamasin aloittaman sodan vuoksi kärsivistä siviileistä, joka on siis todellinen ja oikea huoli. Se on jokaisen kristitynkin huoli. Ei. Noissa suurkaupungeissa marssitaan ja huudetaan täysin avoimesti juutalaisvastaisia lauseita. Juutalaisia lapsia uhkaillaan koulumatkalla, koteja merkitään Daavidin tähdellä. Berliinissä, pääkaupungissa, joka oli kolmannen valtakunnan pääkaupunki, Hitlerin maailman pääkaupunki. Kuinka tämä on mahdollista? Ja kuinka on mahdollista, että samanaikaisesti jotkut tutkijataustaiset ihmiset syyttävät siitä, että holokaustin hirmuteolla on niin iso osa nykyisen sodan selittämisessä. Miten ihmeessä sen pitäisi olla pienempi? Kai alle 80 vuoden takaisella juutalaisen kansan teollisella massamurhalla, Israelin valtiolla, juutalaisten turvapaikkana, Hamasin toteuttamalla holokaustin jälkeisellä suurimmalla juutalaisten massamurhalla ja Saksan pääkaupungissa tapahtuvalla juutalaisten vastustamisella tai merkitsemisellä on jokin aikamoinen yhteys. Hyvät ystävät, juutalaisviha on monimuotoista ja saa aina erilaisia ilmenemistapoja. Tänä syksynä on häkellyttänyt, että iskulauseet eri metropoleissa ovat vaatineet juutalaisia pois koko Israelista. Ja toisaalta vastuuttaneet aivan kaikkia eri puolella maailmaa asuvia juutalaisia ja heidän seurakuntiaan Israelin tapahtumista. Juuri siksi hyvinä aikoina pitäisi antisemitismin hirveydestä muistuttaa, jotta näinä huonoina aikoina se muistettaisiin. Juutalaisvihan osalta meidän on oltava erityisen hereillä. Sitä löytyy oikeistolaisista, sitä löytyy vasemmistolaisista, sitä löytyy islamistisista, mutta valitettavasti myös kristillisistä piireistä. Ja kaikkea juutalaisvihaa on vastustettava taustasta riippumatta. Ja samalla, hyvät ystävät, on myös äärimmäisen tärkeää nähdä moninaisuus ja varoa yleistämistä. Nimittäin kaikilla edellä mainituista suunnista löytyy myös todellisia juutalaisvihan vastustajia, oikealta ja vasemmalta, kristityistä ja muslimeista. Tiedämme itse asiassa Suomessakin, että kenties kaikkein aktiivisimpia antisemitismin vastustajia löytyy tatariyhteisöstä, ja juutalaisten asia yhdistää eduskunnassa hyvin erilaisista taustoista tulevia poliitikkoja.
Asioissa on aina monta puolta, silti tuntuu, että tässä ajassa kovin erikoiselta tuntuvat nämä mutta-lauseet. Että nostetaan esille puheenvuoroja, joissa avoimesti kyllä myönnetään holokausti, mutta pohditaan, olisiko juutalaisille voinut löytyä sittenkin joku toinen paikka omaksi maaksi. Siis jostain aivan muualta. Aivan kun kysymys Israelista olisikin vain tekninen ja alue olisi sattumanvaraisesti juutalaisen kansan paikaksi valikoitunut. Hyvät ystävät, vaikka asioissa on monia puolia, on täysin kohtuutonta rinnastaa vastinpareiksi demokraattinen valtio ja brutaali terroristijärjestö. Hamas suojautuu siviilien joukkoon, käyttää ihmiskilpiä, piiloutuu sairaaloiden alueille, kiristää palestiinalaisia ja valehtelee maailmalle. Hamas ei välitä ihmisten motiiveista, Hamas nimittäin on kaapannut panttivangeiksi myös monia juutalaisia vanhoja rauhanaktivisteja, jotka ovat omistaneet koko elämänsä palestiinalaisten auttamiselle. Jokainen siviiliuhri on tappio Israelille, mutta jokainen siviiliuhri on voitto Hamasille, valitettavasti kummallakin puolella. Siksi jokaisen Israelin todellisen ystävän on tärkeää muistaa, että Hamas ei edusta palestiinalaisia. On monta syytä toivoa, tukea ja rukoilla palestiinalaisten puolesta ja tehdä se koko sydämestä, jotta he saisivat hallinnon, joka ajaa heidän asiansa viisaasti ja rauhanomaisesti. Intressi on yhteinen, pysyvä ja reilu rauha. Rauha, jossa ei koskaan koeta sitä, mitä tapahtui lokakuun 7. päivänä. Rauha, jossa ei koeta sitä, mitä palestiinalaiset siviilit joutuvat nyt kokemaan sodan keskellä. Mutta myös rauhaa, jossa tavallisten israelilaisten ei tarvitse odottaa sireenihälytysten aikana maassa maaten tai turvahuoneisiin piiloutuen. Hyvät kuulijat, lopetan siihen, mikä viime kädessä on pimeyden ja lohduttomuuden keskellä varmin ja tärkein valo, Jumalan sanaa. Kirkkoherra Jukka Niemistö sanoi osan profeetta Jeremian lupauksesta, johon jo vuosituhannet on luotettu ja johon tänäänkin on syytä luottaa. Minulla on omat suunnitelmani teitä varten, sanoo Herra. Minun ajatukseni ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Jumala siunatkoon Israelia ja Jumala siunatkoon kaikkia teitä. Varmaan voi meidän kaikkien puolesta osoittaa lämpimät kiitokset erinomaisen hyvästä puheesta piispa Teemulle. Hyvät kutsu- ja juhlavieraat, laaja joukko teitä, jotka teette Israelin työtä. Shimhat Tooran päivänä 3 viikkoa sitten Israelissa herättiin sapattiaamu, joka jää sulun päivänä historiaan. Yhden päivän aikana menehtyi enemmän israelilaisia kuin kertaakaan Israelin valtion historiassa. Enemmän juutalaisia kuin kertaakaan holokaustin jälkeen. Nyt eletään Israelissa ja myös palestinalaisalueilla ehkäpä lohduttominta ja toivottominta aikaa sitten Jom Kippur sodan 50 vuotta sitten. Arvoisa Israelin suurlähetystön edustaja keskuudessamme, haluan valtioneuvoston edustajana ilmaista vielä kerran syvän osanottomme ja solidaarisuutemme Israelille ja sen kansalle. Suomi tuomitsee jyrkästi terroristijärjestö Hamasin hyökkäyksen, joka kohdistui suurelta osin siviileihin sekä israelilaisiin että muiden maiden kansalaisiin. Tämä hyökkäys ja sen jälkeinen eskalaatio on johtanut tuhansiin kuolemiin ja vaarantaa edelleen sekä israelilaisten että palestinalaisten hengen. Israelilla, kuten kaikilla valtioilla, on oikeus puolustaa kansalaisia terroristisia hyökkäyksiä vastaan. Hamasin
ja muiden ryhmien tulee välittömästi ja ilman ehtoja vapauttaa kaikki panttivangit. On helppo ymmärtää Israelin johdon näkemystä siitä, että sotilasoperaatio Hamasin eliminoimiseksi on välttämätön, eikä kyse ole kostosta. Gazassa tavalliset ihmiset ovat joutuneet vedetyksi etulinjaan, sillä Hamas ampuu raketteja tiheästi asutulta alueelta, joiden asukkaiden on vaikea paeta terroristien pyrkiessä käyttämään heitä sulutta ihmiskilpinä. Israelin Hamasin vastaisissa iskuissa on jo tuhansia uhreja. Turvallisuus ja humanitaarinen apu kuuluu kaikille hädässä oleville siviileille. On tärkeää, että Gazan alueen siviilien erittäin vaikea tilannetta voidaan helpottaa ja että apua on saatava alueelle kiireellisesti. Hyvät kuulijat, mietitäänpä hetkinen, missä sinä olit silloin, kun kuulit 9/11? Tai silloin, kun VCT-tornit romahtuivat New Yorkissa? Mitä ajattelit 24.2.2022, kun kuulit, että Venäjä oli aloittanut suurhyökkäyksen Ukrainaan? Näitä meiltä on kysytty niistä päivistä, jotka ovat muuttaneet lähihistorian kulkua. Mutta mitä sinä ajattelit, kun kuulit tuhansien rakettien ja satojen terroristien iskusta Israeliin 7. lokakuuta 2023? Tunnustan, että en aivan heti ymmärtänyt, kuinka laajasta operaatiosta oli kyse. Varsinkin ensi kommentteja lukiessa näytti siltä, että eivät sitä ymmärtäneet myöskään medioiden toimittajat eivätkä kommentaattorit. Moni poliitikko tuomitsi kyllä Hamasin hyökkäyksen rinta rinnan, mutta aivan niin kuin piispa Teemu sanoi, monen kannanoton perässä oli heti se kuuluisa mutta. Kliseineen, jotka kääntävät itse asiassa syyttävän sormen kohti Israelia. Päällimmäisinä mielissä ovat kysymykset, miten tämä oli mahdollista, miksi näin tapahtui ja mitä tästä seuraa. Miten kysymykseen? Tuskin saamme selkeitä vastauksia. Israelin valtio tekee omat selvityksensä siitä, miten näin laaja yllätyshyökkäys pääsi tapahtumaan. Mutta selviääkö koskaan, mikä on ollut Hamasin kansainvälisten kumppaneiden osuus ja mitä valtioita niiden joukossa on ollut? Sota Lähi-idässä, se on kuin lahja Putinille ja Iranille. Näin arvioitiin hyvin pian jo hyökkäyksen jälkeen. Paljon puhuvaa on, että viime torstaina Venäjän ulkoministeriö kertoi, että Hamasin valtuuskunta vieraili Moskovassa samaan aikaan Iranin varaulkoministerin kanssa. Onko oltu sinisilmäisiä? Onko liiaksi uskottu siihen, että yhteistyön lisääminen helpottaisi tilannetta? Varmasti, etenkin Euroopassa. Nyt viimeistään Hamas on näyttänyt todelliset terroristiset kasvonsa. Ne eivät tunne armoa, eivät juutalaisia, mutta eivät myöskään omiakaan kansalaisia. Ne kasvot eivät etsi rauhaa, eivätkä oman kansan parasta. Ne tuntevat vain väkivallan ja koston kierteen. Tilanne on nyt kovin erilainen kuin vuonna 2005, jolloin Israel purki siirtokuntansa Gazasta ja armeija vetäytyi sieltä. Tuolloin pyrittiin ottamaan askeleita rauhantielle. Vaalit toivat Hamasin valtaan gazalaisille ja rauhanprosessille kohtalokkain seurauksin. Hamasin väkivaltainen toiminta ja hallinto on vaikuttanut siihen, miten suuressa köyhyydessä ja eristyksessä alueen väestö on elänyt. Viime kuukausina kulki Gazasta Israelin puolelle lähes 20,000 ihmistä töissä. Nyt päättyvät nämä työt samoin veden, kaasun, sähkön, elintarvikkeiden, lääkkeiden ja sairaalatarvikkeiden vieminen alueelle Israelista. Israelin tavoite tuhota Hamas voi onnistua
järjestörakenteen ja valmiuksen osalta. Mutta sitä syvää vihaa, josta tuo terrorismi kumpuaa, ei viime kädessä voi voittaa armeijan. Vihan maaperä tuottaa aina lisää vihaa, tuskaa ja surua. Kun me kohtaamme kärsimystä ja julmuutta, monen mieleen nousee perimmäiset miksi-kysymykset. Ja niihin vastaaminen on vaikeaa. Miksi Jumala sallii tämän? Miksi viattomat ihmiset joutuvat kärsimään? Silloin kun me kysymme perimmäisiä kysymyksiä, kannattaa vastauksiakin etsiä perimmäisiltä lähteiltä. Raamatun alkulehdiltä, sieltä alkukertomuksesta, me luemme Jumalan lupauksen langin eli ihmisparille. Vielä kerran on tuleva hän, joka polkee rikki käärmeen päälle. Juutalaisen kansan erityinen tehtävä on tuoda lunastuksen sanoma ja lunastaja koko maailmalle. Sieltä löytyvät perimmäiset syyt. Hyvät kuulijat, mikä on terroristijärjestön logiikka, kun kärsimyksen kohteena ovat väistämättä myös oman kansan jäsenet? Tähän miksi-kysymykseen löytyy monenlaisia vastauksia, jotka ovat varsin erilaisia vastaajan ajatusmaailmasta ja uutislähteestä riippuen. Tiedämme, että Hamasin ja muiden ääriryhmien selkeä päämäärä on Israelin valtion tuho ja islamilainen valtio sharia-laki. Terroriteolla kyseenalaistetaan palestinalaishallinnon uskottavuutta ja pyritään romuttamaan alkaneet lähestymisprosessit muun muassa Israelin ja Saudi-Arabian välillä. Samalla pyrkimyksenä on ajaa tilannetta siihen, että maailman silmissä Israelin valtio ja juutalaisen kansan maine kärsii. Kuitenkin moni palestinalaishallinnon alla elävä siviili sydämessään toivoo rauhaa ja olisi valmis elämään rintarin israelilaisten naapureina. He myös ymmärtävät, että yhteistyö ja luottamus takaavat parhaat elinolosuhteet ja toimeentulon kaikilla alueilla asuville. Alueen arabikristityt ja kristillinen kirkko on tukalassa tilanteessa, samoin ruusit ja monet muut vähemmistöt. Kuinka ajankohtaisia ovat jälleen Golda Meirin kuuluisat sanat siitä, että Rooman sopimus on mahdollinen sen jälkeen, kun alueen arabit rakastavat omia lapsiaan enemmän kuin vihaavat juutalaisia. Mitä tästä kaikesta seuraa? Elämme yhä epävarmemmassa ja epävakaammassa ajassa. Ymmärrämme, että tilanne on räjähdysalusta paljon laajemmalle kriisille. Länsirannan tilanne on erittäin huolestuttava. Israelin ja Libanonin välisellä alueella on ollut jatkuva laukaistava. Varautuminen monen rintaman taisteluun on merkinnyt evakuointeja rajojen läheisyydessä, myös suurista Israelin kaupungeista. 10 000 siviilit ovat joutuneet jättämään kotinsa. Heidän joukossaan on monia perheitä, jotka ovat jo menettäneet rakkaitaan tai joiden läheiset ovat kateissa tai panttivankeina. Vuonna 2010 olin Euroopan parlamentin Israelin valtuuskunnan matkalla Tel Avivissa ja Jerusalemissa. Tuolloin tapasin 19-vuotiaan Hamasin sieppaamaksi tulleen Gilad Shalitin isän Noamin, joka vetosi Israelin Ranskan kansalaisena olevan poikansa puolesta meihin EU-päättäjiin. Jo vuonna 2006 sieppatuksi tulleen Gilad Shalitin vapauttamisesta oli neuvoteltu monen monta kertaa, mutta aina Hamas oli vaatinut vapauttamisen vastineeksi enemmän ja enemmän palestinalaisia vankeja. Perheen hätä poikansa puolesta oli syvää ja riipaisevaa. Olin vetämässä Euroopan parlamentissa sitä ryhmää, joka sai aikaan parlamentin julkilausuman Shalitin vapauttamiseksi ja kansainvälisen painostuksen tuon asian ratkaisemiseksi. Lopulta 5 vuotta myöhemmin hän pääsi vapauteen. Vastineeksi Israel vapautti peräti 1 000 palestinalaista vankia. Mutta yksi poliittisen vaikuttamisen
hienoimpia hetkiä on ollut. Nyt jo edesmenneen isän Noam Shalitin kiitospuhelu. Aivan kuten silloin, nyt on tärkeää, että EU-maat tekevät kaikkensa panttivankien vapauttamiseksi. Sen Euroopan on nyt uskallettava nostaa äänensä, joka 80 vuotta sitten suurelta osin osallistui joukkotuhoon tai joka käänsi siltä pois kasvonsa. Hyvät ystävät, valitettavasti sotatilanne on antanut polttoainetta juutalaisvihalle ympäri maailmaa. Etenkin ääri-islamistit hyväksikäyttävät länsimaista sananvapautta ja kokoontumisvapautta edistääkseen antisemitismiä. Monissa suurmielenosoituksissa on juhlittu terrori-iskuja ja lietsuttu Israel-vihaa. On huudettu "Palestine will be free from the river to the sea." Kyseistä iskulausetta käytetään Israelia vastustavissa ja Palestiinaa tukevissa mielenosoituksissa useissa Euroopan maissa. Valitettavasti kuulin, että näin on tapahtunut myös täällä Suomessa. Osa vaatii sillä Israelia lopettamaan palestinalaisalueiden miehitystä, mutta taas osa käyttää sitä terroristijärjestöjen tavoin uhkauksena pyyhkiä koko Israel ja juutalaiset pois Israelin alueelta. Ruotsissa on kysytty aivan aiheellisesti, että kun tuhannet ihmiset laulavat Seirilin torilla Palestiinasta, joka on vapaa joelta merelle saakka, niin kannustavathan he tosiasiassa koko juutalaisvaltion tuhoamiseen. Millä muulla tavalla sen voisi ymmärtää? Näin myös Suomessa huudetaan mielenosoituksessa. Ja ne ovat ihan aiheellisesti herättäneet sen kysymyksen, että miksi tämä sallitaan, eikö kyseessä ole kiihottaminen kansanryhmää vastaan. Joissakin maissa näitä mielenosoituksia on pyritty kieltämään juutalaisten turvallisuuden vuoksi, mutta ainakaan Ranskassa ja Saksassa nämä kiellot eivät ole toimineet toivotusti, vaan jopa lietsoneet lisää ihmisiä kadulle. Hyvät kuulijat, juutalaiset niin täällä koti-Suomessa kuin vielä paljon laajemmin muualla maailmassa ovat joutuneet kokemaan lisääntyvää pelkoa ja huolta turvallisuudestaan. Osansa siitä kertoo todellakin juuri se, että turvallisuussyistä meillä ei ole tänään keskuudessamme suurlähettilästä. Suomen hallitus päätti budjettiriihessä, että valtio osallistuu juutalaisseurakuntien turvallisuudesta huolehtimiseen 400 000 eurolla vuosittain. Kesän rasismikohujen ja keskustelujen jälkeen eduskunnassa keskusteltiin syyskuun alussa hallituksen tiedonannossa esittämistä toimista, joilla edistetään yhdenvertaisuutta, tasa-arvoa ja syrjimättömyyttä suomalaisessa yhteiskunnassa. Tuossa tiedonannossa todetaan muun muassa, että vihatekoja juutalaisia, muslimeja, kristittyjä tai muita uskontoryhmiä kohtaan ehkäistään ja holokaustin kieltäminen kriminalisoidaan. Selvitetään mahdollisuudet ainakin natsismin ja kommunismin symbolien käyttämiseen kriminalisointiin, kun niitä käytetään aatteiden edistämistä tavoitelleen. Vainojen uhrien muistopäivää aletaan myös Suomessa viettämään kansainvälisen käytön mukaisesti, eli holokaustin uhrien muistopäivää. Suomi on sitoutunut EU:n antisemitismin vastaiseen strategiaan, joka on osa laajempaa pyrkimystä edistää ihmisoikeuksia, suvaitsevaisuutta Euroopassa. Sen tavoitteena on vahvistaa juutalaisten yhteisön asemaa Euroopassa ja torjua antisemitismia kaikissa sen muodoissa. Strategiassa on useita hyviä ja tärkeitä tavoitteita. Siinä korostetaan tarvetta lisätä tietoisuutta juutalaisesta kulttuurista, historiasta ja holokaustista. Koululaitoksia kannustetaan sisällyttämään nämä aineet opetussuunnitelmiin. Holokaustin muistamisen tärkeyttä ja sen merkitystä antisemitismin torjunnassa korostetaan. Juutalaisyhteisöjen turvallisuutta halutaan lisätä. Antisemitismiä koskevaa lainsäädäntöä ja rangaistuksia pyritään vahvistamaan. Antisemitismin seurantaa ja raportointia halutaan lisätä.
antisemitismiin liittyvää vihapuhetta ja salaliittoteorioita vastaan toimiminen sosiaalisessa mediassa ja muissa viestintäkanavissa on osa tätä strategiaa. Antisemitismillä eikä rasismilla ei saa olla mitään sijaa Suomessa, ei missään muodossa. Päättäjien on näytettävä esimerkkiä turvallisen ja yhdenvertaisen yhteiskunnan rakentamisessa ja koko yhteiskunnan panosta tässä tarvitaan. Suomi haluaa olla niiden valtioiden joukossa, jotka EU:n yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan ohella haluavat ylläpitää ja rakentaa tiiviitä yhteyksiä Israeliin monella eri tasolla ja tavalla niin valtioiden ja elinkeinoelämän kuin tiedeyhteisöjen ja kansalaisyhteiskunnankin kautta. Hyvät ystävät, me elämme monella tavalla pimeää ja rauhatonta aikaa. Tilanne Lähi-idässä saa helposti tuntemaan toivottomuutta. Mistä löytyisi ratkaisu, mistä rauha, mistä rakkaus? Tiedämme, että jokainen ihminen on luoja luoma. Olemme yhtä arvokkaita ja ainutlaatuisia. Jokainen meistä on myös rikkonut niitä lakeja, jotka on annettu, jotta voisimme elää rauhassa niin itsemme, lähimmäistemme kuin Jumalankin kanssa. Hebrean kielen sana shalom, rauha, merkitsee kokonaisvaltaista eheyttä ja sopusointua, paitsi ihmisen, niin myös Jumalan kanssa. Se tarkoittaa myös hyvinvointia ja terveyttä. Kaipaus rauhasta on vanhan testamentin keskeinen teema ja jokapäiväinen toive myös tämän päivän Lähi-idässä. Shalom tai shalom ovat yleisimpiä tervehdyksiä tuolla alueella. Ihmisen tulisi päästä rauhaan niin läheistensä kuin vihollistensakin kanssa. Profeetta Jesaja kääntää katseet pois ihmisten mahdollisuuksista tuoda rauhaa siihen, mitä Jumala voi. Jesajan kirjan toisessa luvussa luvataan Messian ajasta. Hän, Herra, ratkaisee kansan heimojen riidat. Hän jakaa oikeutta kaikille kansoille. Niin taotaan miekat auran teriksi ja keihät vesureiksi. Yksikään kansa ei enää kohota miekkaa toista vastaan, eikä harjoittele sotataitoja. Toivo rauhasta Israelille on elänyt ja elää Jesajan ajoista lähtien. Sen toteutumista me pyydämme ja rukoilemme, ja haluamme myös omalla toiminnallamme olla edistämässä. Me toivomme ja haluamme rukouksissa pyytää niin Israelin kuin myös palestinalaisten ja heidän naapureittensa päätöksentekijöille viisautta ja vilpittömyyttä, etsiä yhteyttä ja ratkaisua alueelle ja pääsyä pois väkivallasta. Haluamme pyytää myös kansainväliselle yhteisölle ajatuksia, ehdotuksia, jotka rakentavat ja vievät tietä eteenpäin ja näkevät myöskin alueen ihmisten hädän ja tarpeen. Tunnemme suurta myötätuntoa sodan kaikkia viattomia uhreja kohtaan. Luvussa 9 profeetta ennustaa. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa kirkkaus. Sinä teet runsaaksi riemun, annat suuren ilon. He iloitsevat sinun edessäsi niin kuin elonkorjuun aikana iloittaa, niin kuin saaliin jaossa riemuitaa. Ike, joka painaa heidän hartioitaan, valjaat, jotka painoavat olkapäitä, ja heidän käskiensä sauman sinä murskaat, niin kuin murskasi Midianin vallan. Ja kaikki taisteluketjut tallanneet saappaat, kaikki veren tahrimat vaatteet poltetaan, ne joutuvat tulen ruuaksi. Sillä lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille. Hän kantaa valtaa harteillaan, hänen nimensä on ihmeellinen neuvontuoja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Saapui hän, joka olki rikki käärmeenpää. Haluan toivottaa näillä sanoilla meille kaikille Jumalan runsasta siunausta ja siunausta Israeliin. Arvoisa ministeri, hyvä kirkkoherra, kiitos, että saimme tulla tänne pitämään juhlaa ja hyvää
on näin täyttä Meilahden kirkkoa menneenä vuosina nähnytkään. Aivan mahtavaa. Oli myös kunnia saada puhua samassa tilaisuudessa piispan kanssa. Olen ymmärtänyt, että aivan kaikkialla Suomessa se ei olisi mahdollista. Tänään enemmän kuin koskaan meillä on syytä seistä Israelin rinnalla. Lokakuun 7. päivän tapahtumat synnyttävät meille uuden muistopäivän Israelin ja juutalaisen kansan traagisessa historiassa. Olin hyökkäystä edeltävänä iltana 6. lokakuuta perjantai-iltana puhumassa Järvenpään kirkolla siellä pidetyssä Israelin tapahtumassa. Käsittelin Israelin turvallisuusasemaa ja luin psalmin 83 osana puhettani ja se kuuluu näin. Jumala, älä enää vaikene, älä katso ääneti, älä ole niin hiljaa. Sinun vihollisesi riehuvat nostavat uhitellen päätään. He punovat juonia omaa kansaasi vastaan ja vehkeilevät sinun suojattiesi pään menoksi. He sanovat, me tuhoamme heidät, tehdään loppu koko kansasta niin, että Israelin nimikin unohtuu. Tässä viittasin holokaustiin ja toki niihin moniin vihollisiin terroristijärjestöihin, joita siinä Israelin ympäristössä on koko sen olemassaolon ajan ollut. Seuraavana aamuna heräsin tuon psalmin todellisuuteen. En voinut uskoa, että sellainen oli tapahtunut. Entistä traagisemman tästä tapahtumasta tekee se, että niin monet tahot, media ja aina YK:n pääsihteeriä myöten tarkoituksellisesti vääristelevät Israelin historiaa, jättävät täysin huomiotta arabien, nyttemmin palestiinalaisten ja Hamasin roolin kaikkien sotien ja väkivaltaisuuksien käynnistöön. Tämä väärän todistuksen antaminen juutalaisvaltiosta yllyttää kansakunnan antisemitismiin, minkä olemme jo nähneet nousevan ympäri maailmaa. Vietimme juuri 24.10. YK:n kansainvälistä päivää, ja juuri tuona päivänä pääsihteeri Antonio Guterres piti turvallisuusneuvostossa puheen, jossa hän vääristeli Israelin lähihistoriaa hämmentävällä tavalla, syyttäen sitä epäsuorasti, mutta selkeästi Hamasin hyökkäyksestä ja siitä, että israelilaiset ovat perustaneet siirtokuntia länsirannalle, tai oikeammin Juudean, mistä juutalaiset ovat saaneet nimensä, ja että tuo olisi yhtenä syynä ja osatekijänä tälle hyökkäykselle. Meidän on pakko kysyä tänään, mikseivät juutalaiset saisi asua ikiaikaisilla asuinseuduilla länsirannalla, eli Juudeassa. Kun yleensäkin kunnioitetaan alkuperäiskansojen oikeuksia omiin historiallisiin maa-alueisiin, niin miksi juutalaisten kohdalla tätä periaatetta ei tulisi noudattaa? Hamas, sen enempää kuin palestiinalaishallinto tai alueen aiemmat arabijohtajat, eivät ole koskaan halunneet alueelle ratkaisua, joka mahdollistaisi Israelin olemassaolon. Olemme nähneet useita rauhanehdotuksia, Land for Peace, alueenluovutusehdotuksia, enemmän kuin prinsessa ja puoli valtakuntaa, mutta ne on kaikki torjuttu palestiinalaishallinnon puolelta. He torjuivat myös YK:n 29. marraskuuta 1947
tehdyn päätöslauselman, joka mahdollisti Britannian mandaatin jälkeen sekä juutalaisvaltion että arabivaltion perustamisen. Juutalaiset johtajat tarttuivat tuohon mahdollisuuteen. Arabijohtajat eivät halunneet edes keskustella YK:n selvitysvaiheessa siitä mahdollisuudesta. Heille juutalaisten oma valtio tuolla alueella oli silloin liikaa, ja se on ollut sitä kaikki nämä 75 vuotta, jota Israel on enemmän tai vähemmän joutunut väkivallan pelossa ja uhan alla elämään. YK:sta sen verran vielä, että sen ja sen jäsenten antisemiittinen luonne tulee esiin YK:n yleiskokouksen päätöslauselmissa. Vuoden 2015 jälkeen Israeliin on kohdistunut 140 tuomitsevaa päätöslauselmaa, kun näiden vuosien aikana kaikki muut 192 YK:n jäsenmaata ovat saaneet osakseen 55 tuomitsevaa päätöslauselmaa. Ehkä kaikista käsittämättömin päätöslauselmien muoto tulee maailman terveysjärjestöltä WHO:lta, joka vuodesta 2015 on tuominnut ainoastaan Israelia vastaan olevia päätöslauselmia, ei mitään muita kansoja vastaan. Kun me katsomme Suomen suhtautumista Israeliin, Suomi on osallistunut vuoden 2015 jälkeen 138 Israelia koskevaan äänestykseen, josta Suomi on pidättäytynyt 30 kertaa, teki sen myös eilen. Suomi on äänestänyt Israelia vastaan 108 kertaa. Ja puolustanut Israelia 0 kertaa. Ministeri Essayah, tämän seurakunnan edessä kysyn sinulta. Vietkö terveiset pääministeri Orpolle ja ulkoministeri Valtoselle? Kyllä, eikä eilinen ollut hyvä alku. Eilinen oli hyvä alku, mutta sieltä puuttuu vielä se puolustava kannanotto Israelin puolesta. Ja uskomme ja rukoilemme, että tämä hallitus voisi tehdä sen, mitä mikään aiempi suomalainen hallitus ei ole tehnyt. Kiitos Saara. Jerusalemissa sijaitseva vainojen museo ja maailman holokaustikeskus Yad Vashem ylläpitää rekisteriä niin sanotuista vanhurskaista tai oikeamielisistä kansakuntien joukossa. Righteous among the nations. Eli ei-juutalaisista henkilöistä, jotka todistetusti pelastivat juutalaisia natsien kynsistä toisen maailmansodan aikana. Tällä hetkellä tuossa rekisterissä on 28 217 nimeä. Lähtökohtaisesti näiden vanhurskaiden määrä, oikeamielisten määrä tuntuu mittavalta, mutta kun sitä vertaa Euroopan tuolloiseen 500 miljoonan väestöön, ymmärtää, kuinka harvat eurooppalaiset auttoivat juutalaisia lähimmäisiä. Vain 0,006% Euroopan väestöstä, eli yksi ihminen noin 17 000 kansalaista kohtaan, auttoi juutalaisia naapureita. Saksassa heitä oli vielä harvemmassa, yhteensä 651, eli yksi oikeamielinen 106 000 saksalaista kohtaan.
Tutustuin tuohon rekisteriin opiskellessani Yad Vashemissa Jerusalemissa keväällä 2017. Ja jouduin kysymään itseltäni, olisinko minä ollut noiden 28 217 ihmisen joukossa. Olisitko sinä ollut noiden oikeamielisten joukossa 80 vuotta sitten? Saman kysymyksen esitän itselleni tänä päivänä ja esitän sen myös teille. Haluatko sinä olla tänä päivänä oikeamielisten joukossa? Ei pelkästään, että tulet kirkkoon ja osoitat läsnäolollasi ja sydämessäsi siunaat juutalaista kansaa, vaan oletko valmis puheisiin, sanoihin ja tekoihin tässä ajassa, joka niin paljon järkyttävällä tavalla muistuttaa 80 vuoden takaisia tilanteita. Siinä, missä holokausti oli äärimmäinen tragedia Euroopan juutalaisille, josta 2/3 murhattiin, se oli myös historian häpeällisin ajanjakso Euroopalle, Yhdysvalloille ja kristilliselle kirkolle, joka sallii tuon kaiken tapahtua silmiensä edessä. Historia kutsuu tänään meitä olemaan vanhurskaita, oikeamielisiä, nousemaan kansakuntien joukosta, seisomaan juutalaisten ja israelaisten ystäviemme rinnalla, pitämään esillä holokaustin muistoa, vastustamaan antisemitismiä, ettei holokaustia koskaan enää tapahtuisi. Raamatussa Ruutin kirjassa Ruut sanoo koskettavasti juutalaiselle Anupilleen Noomille, kun tämä on menettänyt poikansa ja kehottaa miniänsä lähtemään talostaan. Ja Ruut vastaa, älä pakota minua eroamaan sinusta ja lähtemään luotasi. Minne sinä menet, sinne minäkin menen. Ja minne sinä jäät, sinne minäkin jään. Sinun kansasi on minun kansani, ja sinun Jumalasi on minun Jumalani. Kiitos. Thank you.